Mä sain tehtäväksi listata Jobin ominaisuuksia yrityksille, jotka tekee projektiluontoisia hommia, niin kuin esimerkiksi puusepän tehtaat ja konepajat. Työtehtäviähän sä voit jakaa monella eri tavalla, joko muistinvarasta, WhatsAppilla tai sähköpostilla. Mun mielestä paras tapa jakaa tehtävät on tehdä se ennakkoon. Tehtävälistat valmistavan teollisuuden osalta mä nostaisin ehdottomasti S-tieriin. On tosi tärkeää, että pystyt luomaan just sellaisia tehtäviä, mitkä sopii teidän liiketoimintaan parhaiten. Tuntikirjaukset. Mun mielestä on tosi tärkeää, että tuntikirjausmerkintöjä hyödynnetään myös muuallekin kuin palkanlaskentaan. Esimerkiksi projektille. Ja sen takia on tosi tärkeää, että tuntikirjaukset pystytään tekemään tosi helposti suoraan työmaalla puhelimeen ja toimistolla voidaan sitten katsoa reaaliaikaisesti, että paljon näihin projekteihin on käytetty aikaa. Mä ränkkään tuntikirjauksen C-tieriin. Tarjoukset. Tarjouspyyntöjä tulee tosi monissa eri formaateissa. Niitä tulee WhatsAppilla, puhelimessa, sähköpostilla ja kaupan kassalla. Ja sen takia on tosi tärkeää, että kaikki nämä tarjouspyynnöt ja tarjoukset löytyy helposti yhdestä paikasta. Tarjoukset ominaisuuden mä laitan ehdottomasti C-tieriin. Laskutus on projekteja tekeville yrityksille usein tosi hankalaa ja aikaa vievää, mutta Jobin avulla sä saat todella helposti kaikki projektilla käytetyt työtunnit ja materiaalit suoraan laskulle. Sen jälkeen tsekkaat vaan, että kaikki on kunnossa ja laitat laskun menemään. Jätkät nauraa täällä nyt niin paljon, että tästä editistä ei voi tulla. Noniin. Tämän takia meidän laskutusominaisuus menee B-tieriin.